Koronatilanne Suomessa jatkuu vaikeana. Viime päivinä on noterattu sellaisia 800 uusien tartuntojen määriä vuorokaudessa. Mitä tässä tilanteessa tekee veturin kuljettajat täällä pääkaupunkiseudulla? Täällä pääkaupunkiseudulla, jossa tämä koronatilanne on vielä hyvin haastava. No, ne menee lakkoon. Ja ne pakottaa ne ihmiset, jotka muutenkin joutuvat käymään joka aamu töissä ja joutuvat ottamaan koronariskiä, niin ne pakottaa nämä ihmiset siirtymään junista busseihin, joissa busseissa on syntynyt ruuhkaa. Mielestäni tämä on aivan sikamaista meininkiä. Siis tässä vaikeassa koronatilanteessa, täällä vaikealla korona-alueella, nämä veturinkuljettajat menemällä lakkoon pakottavat työssä käyvät ihmiset ottamaan vielä isompaa koronariskiä kuin mihin muuten olisi pakko mennä. En pysty ymmärtämään. Kaiken lisäksi lakko, mitä ilmeisimmin on laiton, ja kuten tiedämme, korvaukset laittomista lakoista, eli niin sanotut lakkosakot, ovat aivan mitättömiä. Niillä ei ole mitään ennaltavaa estävää merkitystä, niin kuin tässäkin nyt nähdään. Mutta sikamaisesta meiningistä puheen ollen. Toinen hyvin vaikea korona-alue juuri nyt on Turku. No mitä siellä tapahtuu? No siellä ulkomaalaiset vaihto-opiskelijat, mistä lähinnä Euroopan maista lienevätkään tulleet, eivät malta olla bilettämättä ja pitämästä saunailtoja sillä seurauksella, että kymmenittäin opiskelijoita on saanut koronan, satoja on altistunut. Hei, mä sanon teille ulkomaalaiset vaihto-opiskelijat. Jos te ette pysty täällä Suomessa käyttäytymään koronasääntöjen edellyttämällä tavalla, niin olkaa hyvä ja menkään takaisin sinne omiin maihinne, mistä Ranskasta, Italiasta, Espanjasta, Englannista, mistä te oottekaan. Ja tervetuloa takaisin Suomeen sitten, kun tästä koronasta on päästy. Mutta onhan tämä aivan sikamaista meininkiä, että te olette täällä meidän vierainamme, ja te käyttäydytte kuin siat pellossa, ettekä välitä koronarajoituksesta näköjään mitään. Tällaista tapahtuu korona-aikana. Samanaikaisesti hallitukselle tuntuu olevan ylivoimaista säätää siitä, että Suomeen tullessa matkustajalla pitäisi olla etukäteinen negatiivinen koronatestitodistus mukana. Kaikissa muissa Euroopan maissa tämä on onnistunut, mutta STM:n mukaan on olemassa perusoikeusongelmia tällaisen säätämisessä. En ymmärrä. Ei ole olemassa ulkomaalaisilla mitään Suomen perustuslakiin perustuvaa oikeutta tulla Suomeen, ja sitten kun vaaditaan todistus, niin heidän perusoikeutta mukaan rajoitettaisiin. Tämä on aivan pöllö, järjetön tulkinta. Yritin perätä sitä eduskunnan kyselytunnilla, ei tullut tosiasiassa vastausta. Hei, menkää lukea se perustuslaki uudelleen. Siellä STM:ssä ei siellä tällaisia perusoikeuksia ulkomaalaisille tulla Suomeen. Ei siellä sellaisia ole. Ei muuta tällä kertaa. Moi.